nähnyt kuvia loputtomasta autiomaasta. Aina kun silmät aukaisen, sellaisen edessäni näen. Jos todennäköisyys on 100 ja meitä on täällä 3, niin munko tuurilla se olisit juuri sä. Mä en sais rakastua, se joka päivä mulle kerrotaan. Mä en oo mikä supersankari on. Ja sieltä on vastattu. Mun kai pitäis ymmärtää, mut en tahtois yksin jäädä. En haluis olla katkera, en vihata, en jaksaisi maailmaa muuttaa. Mulle kerrotaan.